Moikka! Tänään olisi tiedossa avomaatomaattien sadonkorjuuta poikkeuskesän takia vähän etuajassa. Mulla kasvaa täällä 3 tai 4 avomaatomaattilajiketta. En merkinnyt näitä, joten en ole ihan varma mikä on mikäkin, koska suurin osa näistä on semmosia, mitä mä kasvatan ensimmäistä kertaa. Täällä on ainakin Outdoor Girly, sitä mä oon kasvattanut ennenkin. Sitten on Evakko, Simo ja ehkä Sibiriak nimistä tomaattia. Ja ilmeisesti nämä on tykännyt helteistä. Tietenkin on joutunut kastelemaan aika paljonkin, mutta en ole ikinä saanut tämmöistä avomaatomaattisatoa kuin tänä vuonna. Ei ole myöskään ikinä ollut näin paljon etanoita kuin tänä vuonna, ja nämä on aivan etanoiden peitossa nämä raakileet. Ja kaikki, jotka kypsyy, niin on nyt joutumassa lintujen suuhun. Niin ajattelin kerätä nämä talteen ja sitten jälkikypsyttää sisätiloissa. Mä toin nämä tomaatit mun ulkosaunalle kypsymään. Laitoin ne tämmöiseen laatikkoon. Poistin vähän ylimääräisiä etanoita ja semmosia, jotka jo nyt näytti huonolta. Yleensä mä tykkään pitää niitä jollain vielä laakeammalla tarjottimella, että ne näkee kaikki kerralla, että ne ei ole tälleen monessa tasossa, että pystyy aina ne mätääntyneet poistaa sieltä ennen kuin se levii sit noihin muihin tomaatteihin. Oon myös kokeillut sitä jippoa, että ne laittaisi vaikka paperipussiin ja pitäisi ihan tosi niin kuin pimeässä jossain kaapissa. Mutta mä en ole huomannut, että siinä olisi kauheasti eroa, että kypsytteleekö niitä valosassa vai pimeässä. Mun mielestä tälleen on kivempi, että ne on jossain semmoisessa paikassa, että ne muistaa ja näkee, eikä jossain kaapin pohjalla piilossa, niin tulee sitten käytettyäkin ja käytyy niitä huonoja napsimassa pois herkemmin. Katsotaan nyt. Täällä ei ole mikään superlämmin täällä saunalla eikä tarvikkaa, että mä oon kypsytellyt näitä ihan 15 asteessakin ja monesti on onnistunut. Aina osa mätänee, sille ei voi mitään, että se riippuu varmaan ihan siitä, että missä kunnossa ne tomaatit on tässä poiminta hetkellä ja miten hellästi niitä on käsitellyt. Mutta ihan niin kuin ensimmäiset punertuu paris päivässä ja sitten varmaan paris viikossa voi täältä olla jo sitten semmosia, mitä voisit alkaa syömään. Musta se on ihan kivakin, ettei kaikki kypsy kerralla, vaan voisit aina silloin tällöin käydä täältä niitä ottamassa. Mut ei tässä mitään sen
kummempaa tiedettä ole. Että en itse tykkää syödä vihreänä noita. Myönnän, että en ole edes kokeillut. Että sen verran tuli vastaan tämmöisiä ruokamyrkytyskokemuksia tuolla netissä, kun asiaa tutkailin. Että ilmeisesti tässä on kuitenkin samoja aineita kuin esimerkiksi vihreissä perunoissa, niin ainakin jos on yhtään herkkä vatsa, niin en suurilla määrillä lähtisi kokeilemaan näiden vihreiden tomaattien syömistä. Eikä mulla ollut oikeastaan tarvettakaan, että mieluummin mä kyllä maltan odottaa, että ne kypsyy. Noihän ei ole mun ainoa tomaatit, mulla on myös tää kasvihuone. Täällä tomaatit on oikein hyvävointisia vielä ja saavat rauhassa kypsyä syksyyn tuloon asti.